No niin, tervetuloa uuden piirtelyjakson pariin. Tänään me piirrämme My Little Poneja. Ensiksi aloitamme piirtämisen sillä, että menemme internettiin, avaamme jonkun kivan ponikuvan ja kopioimme sen. Sitten menemme tänne meidän piirustustyökaluohjelmaan, liitämme sen tänne, maalaamme taustan valkoiseksi, näin, ja aivan ensiksi sen jälkeen käännämme kuvan. Tämä sen takia, että täten tuotoksesta tulee täysin oma. Ja kukaan ei voi valittaa siitä mitään. Näin. Noin. Nyt se on täysin meidän oma tuotoksemme ja voimme aloittaa itse työn. Ensin valitaan täältä väri, tai vaikka tää punainen, tuli taas väärä. Noin. Tuonne vähän tommoseita. Noin, tulee hyvä. Kyllä, noin. Hieno, tosta ja tosta. Noin. Tuonne kasvaa. Se ei ole oikein hyvä, kun ei saa suoraan näitä laitettua, mutta meinkö nyt näin tällä kertaa. Aina ei voi voittaa. Mitä se pitää myös muistaa ponien piirtelyssä. Klik. Hopp. Hyvä. Nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa valmista tältä osin, joten voimmekin siirtyä näihin rajauksiin. Otetaan tänne rajauksiin vaikka tämmönen. Noin ja. Sitten tää alkaa ruskea tosta. Noin ja näin tästä näin. Näin se lähtee. Oho, nyt tuli vähän liikaa. Noin. Tähän rajoista toppäriset ja näin sitä punaja piirrellään, kuule perkele. Silmistä keltaiset ja tuonne vähän tollaista, noin. Sitten ripsit, mustat joo niinku pitääkin ja ei pitäis kai sitten muuta, nyt kun tää kuva on vielä käännetty ja taustalla voidaan piirtää vaikka joku kiva puu. Nyt taustat tossa on taustattu, lähtee tosta noin, puu tohon ja jatkuu tosta noin, pistää tuolta vielä umpeen. Väritetään tausta tuolta. Oho, me ei samalla värillä pistää tommosella. Noin, nyt se on siellä uiskentelee verilammikossa. Siltä vähän näyttää. Taivaalle vaikka punaisia viivoja. Mites me saadaan punaisia viivoja tehtyä tommosella? Noin. Nyt näyttää hyvältä. Ja näin me teemme täysin oman ponituotoksen ja tämä voi sitten jakaa internetissä ja sanoa, että on piirtänyt ponin. Ja kaikki tulevat varmasti kehumaan, että voi että, kun se osaa taas piirtää niin hyvin poneja ja niin päin pois. Että siitä vaan sitten riemuitsemaan omista tuotoksista ja nauttimaan taiteilijan uran etenemisestä kohti huippua. Salaken piirtotuokio kiittää tältä erää ja toivottavasti opitte tänään jotain. Minä opin paljon. Tämä on oikeastaan yhtään, koska olin muutenkin niin hyvä tässä, että en minun tarvinnutko mitään oppia tältä kertaa. Kiitos, moi. Täältä tähän.